Suomen pohjoisin, laajin ja harvimmin asutuin maakunta Lappi on maamme neljänneksi onnekkain maakunta, kun suhteutamme Loton päävoittojen yhteenlasketun euromäärän kaikkien maakuntien asukaslukuihin. Suomessa on kolme eläintarhaa, yksi Korkeasaaressa, yksi Ähtärissä ja yksi Ranualla, jonne on myös mennyt väkilukuun suhteutettuna eniten päävoittoja Lapissa. Ranuan eläinpuistossa on arktisia eläimiä ja siellä asustaa Suomen ainoa jääkarhu. Lisäksi eläinpuistossa voi esimerkiksi nähdä ruskeakarhun, ilveksiä, susia, ahmoja, naaleja, pöllöjä ja saukkoja. Lapin suurin voitto meni vuonna 2015 Kemijoen ja Ounasjoen yhtymäkohdassa sijaitsevalle Rovaniemelle ja se oli 7 miljoonan euron pääpotti. Joulupukin viralliseen kotikaupunkiin on lisäksi mennyt lähes 40 päävoittoa, mikä on eniten Lapissa.